Huomenta, Suomen Kennedy. Sini taivas, aurinko paistaa. Kirkas näkymä. Kirkas näkymä on myös nykypäivänä somessa tyttöjen alastomuuteen. Teitä riittää. Voin tässä tunnustaa ja sanoa, Suomen Kennedy on vanhanaikainen gentleman, vanhan ajan herrasmies. Minä arvostan kaikkia tyttöjä, myös vaatteet päällä. Etenkin mekko, hame, hurmaa tytön yllä Suomen Kennedyn. Joka tytön oma asia, esiintyykö hän paljaana somessa, täysi-ikäisen tytön siis. Sen sanon, että ainakin Suomen Kennedy ja varmaan useimmat pojat täällä, eli siellä, tietävät tytön anatomian täysin, siis alastoman tytön. Että siellä ei mitään yllätystä kyllä pääse tapahtumaan kenenkään alastoman vartalon edessä. Tyttö hurmaa jo sillä, että hänellä on tytön ominaisuudet. Talvivaatteet päälläkin voi olla seksikäs ja hurmaava. Tämä on minun mielipiteeni. Minä olen Suomen Kennedy. But muista, I am gentleman too.